Hei katsojat, Tyrtsi tässä. Tämä on opetusvideo. Jos ette usko opetuksen, niin... Okei, aloitetaan tämä opetus, koska tämä on opetusvideo. Minä opetan teille, kuinka tuottaa hyvä materiaali YouTubeen. Ensiksi, ota kirja. Sitten sulla pitää olla kynä. Ja vähän sandwichia tai no leipää tai vastaavaa, mutta kummin ei olla heittymillä. Kuitenkin ekaksi. Ole erittäin mikä tulee totinen koko asian suhteen, niin kuin minä. Ja sitten seuraavaksi totisesti otat kynästä, mikä tulikaa vähän lyijyä esiin, eli käytä mustekynää. Ja sitten aloitat mikä tulikaa kirjoittamisen. Kirjoitat erittäin paljon hyödyllistä... Kirjoita sinun, mikä tulikaan, skriptisi. Skripti. Eikä unohtako erittäin hyvää käsialaa, niin kuin minulla. Koska jos käsiala ei ole hyvä, niin mitäs sinä sitten tajuat omasta... kirjoituksesta yhtään mitään. Mutta joo, sitten sä oot niinku rupeamassa kirjoittamaan sitä skriptiä. Eka asia, mikä sun pitää, mikä tulikaan tajuta, on, että sinun pitää olla originaali. Mä oon piirtämässä, mikä tulikaan originaalin symbolia tähän nytten, että työ voi tajuta sen kauneuden. Siinä. Se on henkilö. Ja tämä henkilö olet sinä. Sinä olet originaalinen. Originaali persona. Sinä originaalisuuksien kuningas. Kehität maailman parhaimman skriptin koskaan. Tämä symboloi sinun erittäin supermaattista originaalisuuttasi. Okei, seuraavaksi. Tämä on vitu tuolle tyhmän kirjalle. Se on sen vitun sandwichin. Oh my God, no!